Ei huolia, ei murheita, ei kiire mihinkään. Sitten pari matchesia siihen Williamin, että ilmestyy ja se koittaa Williamin pään. Hei Laina, Toni sun ekstrakti. Silmiäni uskoen, kun se Williamin teki sen alle 10 sekunnin ekstraktiin. Sivuissaan pelkkään jään. Se Viljami teki sen täydellisen 10 sekunnin ekstraktiin. Wow. Täällä on tällainen hiilipäkki. Usso. Tuu tänne. Ui, mitä vittua? Mitä vittua? Oi, kumpi sä oot? Kumpi pelle saatana! Dome saattaa olla joku. Oho, mä ammattin sitä. Varmaan sama jätkä. Ui vittu, heittiks joku teistä ton granaatin? Ei. Joku teistä ei juokse katolla. Mä oon täällä ihan ylhäällä. Me ollaan Viljamin kanssa katolla. Mut sieltä alhaan portilta yli ampui joku mua jalka. Kuitas, onks toi yksi? Ei oo näköjään. No, ei mulla ollut. Onks Toni siinä? Ei. Ammu. Ei ammu vaan. Mitä nää tahansa näet, niin ammu. Mikä tässä pelissä on ideana? Mitä vittua? Oliks toi vittu Viljami vai ei? No vittu mä oon kuollut, mitä? Kun sä vittu ampuvut yhdestä. Koitteks sinne ihan ylös vai sille välikatolle? No sinne ihan vittu ylös, saatana, kun mä luulin, että se on vittu Viljami. Kun Viljami on sille, onks tää Viljami? Joo, mä oon täs. Sekuntia myöhemmin, vittu, ei. Mä kuolen, kun on saakaa räiskiä. Tonikin sano sulle, että ammu kaikki, mitä vittu liikkuu. Siis voi vittu Viljami, ei mitään infoa, ei mitään infoa. Aivan vitun paska, siis ihan vitun paska. Annetaan infoks, ammu kaikkea mitä liikkuu. Uki näkee jonkun vihun. Ai vittu, eiks toi ollukkaan vihun? Niin kun sä et vittu sanonut edes missään vaiheessa, että sä kuolit. Uki, mitä tavaraa sillä oli? Oi vittu, kun mä oisin saanut sen tapettu. En mä tiedä, että kumpi sä oot. Market levuu lisää, niin sit voit laittaa enemmän kerralla. Haloo! Onko vähän kaljaa maistunut? Hei, Paavo! Mitä? Haluaks kattoo kuinka pitkä matka Haagasta on piteen mäkeen? Eikö mä pysty itse kattomaan koneella? Veitkö se niinku vähän niinku vittu humalassa? En. Aivan vitu seipäs. Mistä puhut? Ja siis mä olin Myyrmäessä. Mä oltiin siellä juomassa Femmabaarissa. Ja sit mä olisin, et joo, me Huopalahteen junalla ja mä hyppään sit pois meidän junalla siitä piteen mäkeen. Hyppäsin Huopalahdessa pois junasta ja on se, että ei tästä lähde junaa Pitäjänmäkeen. Sitten mä olisin, että koti on tuolla päin. Sitten mä lähden kävelee ihan randomilla, valitsin vaan ilmansuunnan, lähden kävelee sinne. Ja sitten mä löydän semmosen vittu Alepa-pyörän puskasta. Mä olisin, että täällä mä pääsen himaa. Ja sitten mä lähdin ajaa sillä. Ja sitten mä pääsin himaa. Mä koitin maksaa, mutta se näytti, että mä oon silloin ajettu 76 tuntia. Ja sitten mä olisin, että en mä vitus maksa tätä. Ja sitten mä vaan jätin sen puskaan. Sips, uunet maut. Viina, teline, Johannes. Turpa kiinni. Sips maulta. Oispa sips, uunet maut. Ui! Vittu! Mä vittu säikähin, saatana! Hyppää, Hyppää. Vittu, mikä jätkä. Karma. Vittu. Tonne, palatsiin jälkeen pitää ääntä. Palatsiin kaikkea, kun ei pidä mitään vitu ääntä. Okei. Okay. Tästä asti päin.
Saanko kuitenkin Discordissa puhua? Ei vaan ku ootte ihan mitä hiljaa. No niin, nyt kaikki sit hiljaa. Hiljaa. Miten on tästä eteenpäin? No niin, sit tänne. Tänne näin. Minne? Tänne näin, tänne näin. Tänne kulmaan. Täh. Mikä tää kulmaa? Okei. Tää on niinku edustattajan lovirankkeja vittu tätä. Ei vittu. Ei vittu. Ei kuulu, ei kuulu, ei kuulu. Ei kuulu. Jos mä hävitän, se on sun syy. Marjakassi pystyyn pojat. No niin, mennäks me? Mennään. No, mä olin se ikäällä, mun saatana taku meni pilalle. Te ette saatana kunnioita yhtään. Sille me ei oo mitään syytä kiittyä. Mitä vittu? Siinä. Mitä vittua? Okei, noin. Häh? Mitä? Mitä vittua?